Inspiradiosta aurinkoista kesäpäivää, rakkaat ystävät. Kesä tulee, alkaa olla jo vähän niin kuin lämmittävää efektiä tuolla auringolla. Meikäläinen ainakin hymyilee lähes jatkuvasti. Kyllä, jakso numero 16 saatu juuri purkkiin ja tänään vieraana startup-yritysten kuningas, voi sanoa, Taneli Tikka. Ja oli jälleen kerran, pakko myöntää, niin kyllä todella huikeeta matskua. Mitä jäi päällimmäisen Jaakko mieleen? Varmaan semmonen, että jokaiselle, tietysti varsinkin yrittäjälle tai yrittäjähenkiselle ihmiselle, niin aika hyvää matskua, hyviä ajatuksia ylipäätään niin kuin tommosesta vähän tulevaisuuden suuntakuvasta, vähän tiimityöskentelystä, itsensä johtamisesta. Alkuun riffattiin aika hyvä pätkä teknologiasta, tekoälystä, kaikenlaista mielenkiintoista ilmiöistä. Että ainakin aika semmonen insinööripainotteinen alku. On, mutta myös sit hyvin luovalla kärjellä, ja itselle jäi vahvasti mieleen esimerkiksi tää hissivaihe, josta on ollut monissa jaksoissa puhetta, niin miten updateaa ja pysyä tässä muutoksessa mukana, ja paljon oli oppimisesta myöskin jälleen puhetta. Joo. Kannattaa ylipäätään hyvä jakso, joka kannattaa kuunnella ehkä semmosessa niin kuin sopivassa mielentilassa, missä voi vähän niin kuin pysähtyä pohdiskelemaan, että miten tämä maailma muuttuu tällä hetkellä ja miten itse siihen voi vastata. Ei muuta. Kohta ollaan todennäköisesti siinä, että on tosi hyvää puheohjausta ja sitten sun pitää osaa tätä käyttää sitä puheohjausta niin kuin oikean logiikan mukaan, sanoo oikeat asiat, niin sitten tapahtuu maagisia juttuja. Ja sitten siitä seuraava steppi todennäköisesti on se, että mennään sitten jo ihmisten pääsisään. Kyllä. Aletaan pistää nanoteknologiaa kuntoon ja vähän nanobotteja tonne vereen pyörimään. Ja mähän en ole ollenkaan sen fani niin kuin yhtään, että yritetään suojata jotain toimialoja kilpailulta. Että bussiliitot itkee jostain onnibusseista ja taksiliitto itkee Uberista ja vastaavat tyylisiä hommia on niin kuin maailma täynnä. Mä ehkä palaisin siihen. Niin on ollut tämmönen nippukorttei. Ja niissä korteissa lukee joku vaikea päämäärä, vaikea juttu, mitä mä tavoittelin, yritin saada aikaan ja mä onnistuin siinä. Ja sit siinä lukee päivämäärä, milloin mä onnistuin.